kuin kyliin. Kuuntele Jaaran tarinaa. Näin kotisohvallesi maailman sä saat. Anna veskun ajaa ja Jaaran opastaa. Nyt mennään kohti maailmaa. Tervetuloa mukaan tähän sateisen, harmaan, tuhruiseen maanantai-aamuun Walesissa. Syyskuun 18. päivää eletään ja nukuttiin todella hyvin tässä pubin pihamaalla. Mahat täynnä hyvää pubiruokaa. Ja nyt meillä onkin sitten aika siirtyä viime viikolla lupaamaamme ensimmäiseen to-do-kohteeseen, eli suomalaisittain melkoinen ihmetys, akvedukti, missä veneet menee korkealla maanpinnan yläpuolella. Harvoin niitä Euroopassakaan näkee. Hyvää maanantai huomenta erittäin sateisesta Walesista. Tämä aamupäivä pitäisi tulla kuin Esterin pypylistä vettä. Tultiin Unescon maailmanperintökohteeseen johonkin Pontchartreuxin akveduktille, mikä oli meidän tämän päivän to-do-listalla. Ja arvatkaas mitä? Lähestulkoon tyhjä parkkipaikka, yksi henkilöauto ja kaksi vankkuria. Niin pyrjylauta, Suomen kilvisto on toinen vankkuri. Eka suomalainen auto sitten Ruotsin, mikä nähtiin. Ja tämä akveduktihan on joku sellainen, vekotin tuossa vähän kuvaa, että veneellä pystyy ajelemaan niin kuin sillan päältä jossain korkealla. Ja siellä pystyy myöskin kävelemään, siinä pitäisi olla joku ohut maasuikalle, mitä pitkin voi kävellä. Saattaa olla, että on taas sellainen nähtävyys, mikä jää Vesalta kokematta, mutta tää nyt ainakin kävelen katsomaan. Eilen harmitti, kun ei hoksattu kuvata näitä kanaalipaatteja, mutta tässähän niitä nyt näkyy jonos oleva. Jonottaakohan ne sinne akveduktille, en tiedä. Varmaan aika erikoinen matkustusmuoto. Katteltiin eilen pimeässä, kun tällaisessa tehtiin safkaa. Vähän se on kuin iso asuntoauto. Ja täshän näitä isoja asuntoautoja nyt on jonossa sitten. Osa näistä on ihan yksityiskäytössä, osaa vuokrataan päivän mittaisille risteilylle ja osaa voit mennä vaan ihan lyhyelle visiitille, kestikö se tunnin vai puolitoista akveduktin yli. Ei saa kiivetä kaiteelle ja lapsista pitää huolta. Fillarille ei saa ajaa, hepalle ei saa ajaa eikä suppilaudalla saa mennä. Tämä akvedukti on tehty 1700-luvun ja 1800-luvun vaihteessa. Ja sieltä tulee just yksi tollaan kanaalipaatti. Nippanappa mahtuu. Hei, pirulauta, tämähän on korkea. Hieno. Tästä kuvasta hahmottuu oikeastaan hienosti tämän akveduktin pituus. Tämä on reilu 300 metriä pitkä, mikä ei tämän päivän mittapuulla ole juuri mitään, mutta miettikää, että on 223 vuotta sitten tehty. No niinhän me lähdettiin sitten liikkeelle akveduktista ja
ehdottomasti oli käymisen arvoinen kohde. Eihän tollaisia paikkoja vaan ole. Kojelautakameran äänityksiin oli jäänyt pari mukavaa liikenneympyrää. Tässä tulee tällainen vähän isompi liikenneympyrä, mihin mennään sisään jo 3 kaistaa pitkin. Mun täytyy tietää, mille tielle ja mihin ilmansuuntaan mä olen menossa ja seurattava sen tien ja ilmansuunnan kaistamerkintöä. Eli mä olen menossa nyt tietä numero 45 itäänpäin ja osasin ottaa tuossa jo heti vasemman puoleen sen kaistan. Ja tää johtaakin sitten suoraan oikeaan suuntaan. Sitten onkin tällainen vähän ruupisempi turne. Tällaisesta mä jo kerran aikaisemmin tässä videosarjassa mainitsin, eli liikenneympyrä, missä on liikennevaloja. Eli me ollaan nyt tulossa ympyrän sisään, valo vaihtuu vihreäksi. Sysmäläisellä on vähän hitaat hoksottimet hämäläisenä, mutta liikkeellehän minäkin uskallan lähteä. Ja tässä me nyt ollaan sitten liikenneympyrässä ihmettelemässä. Ei lähdetä pois ekasta. Ja kattokaa, keskellä ympyrää on tosiaan toiset liikennevalot, että saatat joutua seisomaan siinä ympyrän keskellä. Melko lailla vetistä aamupäivää Englannista. Ei tosiaan sieltä äskeiseltä akveduktilta ollut kovin pitkä matka Englannin rajalle, kun se päräytettiin yli. Ja vettä on satanut kuin Esterin pypylistä. Jaanan sukat ja mun sukat oli ihan märät, mutta täytyy sanoa, että tällä hetkellä on ihan sellainen tyytyväinen olo, että siellä on mopolla liikkeellä. Että voi laittaa vaan tuulilasin pyyhkiät päälle ja lämmitystä isommalle ja kuivalla sukkia tässä ajassa. Walesista sen verran, että oli hassu sattuma eilen sunnuntaina vaihtui taajamien nopeusrajoitukset koko Walesissa 30 mailista 20 mailiin. Ja paikalliset ihmiset on ihan raivoissaan siitä, mutta näin ulkopuolelta tulleena ne kylät ja kadut on niin pieniä, että 30 mailia tunnissa 48 kilsaa tunnissa niin oli ihan mielisairas nopeus sellaisiin 1,5 kaistaisiin kyliin. Toi on paljon parempi tuo 20 mailia, mikä siellä nyt on tämän päivän ensimmäistä kertaa ollut voimassa. Arvioikohan, että 20 ihmishenkeä vuodessa säästyy sillä, että pienennetään kympillä. Ja se on jo sen väärättiä melko varmasti. Ne on vaarallisia ollut ne kadunylitykset ja muut. No, meillä ullatus on taas pikkusen niin kuin määränpää vähissä. Me ollaan haluttu Cotswoldin alueeseen jo pitkän aikaa ja nyt olisi sellainen 108 mailia, reilu 160 kilsaa Cotswoldiin, mutta siellä kuten muuallakin Englannissa on vähän sellainen ongelma, että karavaanarit on haluttu siivota piiloa metsiin niin kuin Suomessakin, että noiden nähtävyyksien vieressä ei oikein näyttäisi olevan minkään näköisiä mahdollisuuksia yöpyä, mutta niinpähän se vaan eilenkin löytyi tuo pubin piha. No, pubin piha ei meille nyt tällä kertaa kelpaa, koska meillä alkaa kemsa olemaan täynnä ja raikas vesi tyhjänä, että ainakin jotain peruspalveluita tarvitaan, että pärjätään. Safka on ihan kivasti. No, en vielä sano tällä kohtaa ja tällä syömisellä, että Cotswoldiin tänään päädytään, mutta länteen me nyt ainakin ollaan menossa. Cotswoldiinhan me oltiin menossa, mutta mikä ei ole niin epävarmaa kuin varma. Ja varmaa kuin epävarma. Satuttiin nimittäin näkee isolle tielle kyltti Royal Air Force -museosta ja se oli noin 1,5–2 mailin päässä isosta tiestä, niin meinattiin, että nyt kyllä käydään, kun tällainen helmi sattui kohdalle. Näyttää kyllä valtavan kokoiselta nähtävyydeltä, mutta onneksi on viileä kelikissat, pärjää kyllä autossa vaikka iltaan asti. Saattaa tunti tai pari vierähtää. 7.50 oli pysäköintikohta. Mennään sisään, katsotaan mitä maksaa, saako miten kuvata.
Pysyt sä siellä hommasta reuna. Ei saa nyt pilotti kallistella liikaa, kun me kuvataan sama. Hyvin valuu persettä pekkiin. Hitonen iso museo ja uskokaa täällä käytännön oli vapaa pääsy. Riitti kun osti sen pysäköintilipun 7.50. Ja käytiin lentokonesimulaattorissa. Oltiin Typhoonin kielessä. Aurinko paistaa. Harrier. Mä oon nähnyt livenä Kauhavalla. Eka kerta mun elässäni, kun mä näen ballistisen ydinohjuksen livenä. Aika huikea. Tää on tollaan sukellusveneestä ilmaan päräytettävä. Siinä on nyt sen eri osat sieltä, siinä joku osa tipahtelee, kun se lentää. 200 kilotonnia. Oh, tulipa se oikein ähky. Tuli. Oli hintansa väärätti museo. Oli. 7,50 puntaa pysäköinti ja se oli siis sisäänpääsylippu. Joo. Ja 4 tai 5 tollaista isoa hangaaria täys koneita ja ulkona vielä lisää. Jos jaksais, kerkeis ja viittis. Niin. Täällä on ilmainen vipi. Joo, ehdottomasti käymisen arvoinen juttu on tämä, jos täällä Lontoossa on näköjään toinen. Tää on nyt täällä Keski-Englannissa. Ja tämähän on lentotukikohdan yhteydessä, että täällä on kulkeminen aika lailla rajattua, että vaan näillä tietyillä alueilla saa turistit hengaloida. Mutta nyt lähdetään yrittää vaikka sinne Cotswoldiin päin taas. Ah, siellähän on muuten meidän Millennium Falcon valmiina tähtien välisiä siirtymään. Niin meillähän... Marssit oli kuunneltu ja sotavehkeet katseltu ja päästiin perienglantilaiselle M-luokan moottoritielle. Iltapäivää, kahden hujakoilla aika ja melkein olisi kannattanut tämä motorikokemus jättää välistä. Tämä on nyt 30 kertaa nopeutettu.
No ruuhkat alkaa ja ruuhkat loppuu ja yhtäkkiä oltiinkin takaisin keskellä kuvan kaunista englantilaista maaseutua. Iltaterkut Cotswoldista, mikä pitäisi olla täällä Englannissa sellainen sympaattisen kaunis maalaisalue. Ja meillä oli jopa 3 to-do-listan kohdetta täällä Cotswoldin alueella just sen takia, kun täällä on niin nättiä, niin olemme telkkarista ja videoista nähneet. Täällä on camping-alueet ja matkaparkit tosi vähissä. Ja löydettiin Park Fortnightista tällainen ihmeellisyys Lower Slaughter nimisen meidän to-do-kohteen lähellä. Tää on Air eli matkaparkki. Täällä ei nyt oikeastaan ole mitään sellaisia sen erikoisempia palveluita. Roskis on ja raikasta juomavettä saa ja sitten tuosta kemsasta pääsee eroon täällä. Me ollaan, muistinko sanoa, että ainoat asiakkaat täällä. Tässä on jonkun sortin opetusfarmi. Ja sieltä löydettiin sitten mies, joka päästi meidät tänne sisään ja nyhti meiltä rahnat pois kuleksimasta. Meillä on ihan mukava katsella tässä hevoisia tässä meidän viereisellä laitumella. Ja yritän jotenkin näyttää, tuolla on tollanen talo, niin siellä on Top Gearin Jeremy Clarksonin perustama panimo kautta siideri kautta maatilajutska. Ja jatkaan seurannut sitä Jeremy Clarksonin maaseutusarjaa, niin varmaan tuntee paikan, mä en oo seurannut, mutta meinattiin huomenna Hilpasta käymään, jos siellä saisi vaikka olysta maistella pikkasen. Kylään on vajaa maili, se on tossa, tuolla näkyy ehkä maantie, mistä ihmiset tulee, ja sitten Lower Slaughter kylä, mikä pitäisi olla oikein sympaattisen kaunis, niin sinne on puolisen mailia tuota kävelytietä pitkin, missä ihmiset kävelee. Ja Suloviljeni sai nyt kyllikseen, kun näki koiria ja hevoisia ja kaikkia muita hirviöitä, niin eiköhän sulle riittänyt nyt tämä ulkoilu. Sepä sai jo ihan kauhean hepulin. Ratsastaja meni vieressä. Joo, tyttö ratsasti ponilla, niin se oli meidän öpötille aivan liikaa. No sähkö meiltä puuttuu, mutta muutenhan me täällä pärjätään ja sähköäkin kanssa me pärjätään ihan omavaraisesti pari vuorokautta tässä. Ja 8 yöksähän me päätettiin tänne jäädä, jotta tultiin tosiaan vähän myöhään tänään. Niin ehitään sitten huomenna koko päivä kierrellä noita kyliä ja panimoita ja muita juttuja, mitä täältä löytyy. Nyt kohta ruvetaan ruoanlaittoa. Hirveen nälkä ei ole tänään syöty kuin suolalihaa. Se on sitten se aika illasta, kun laitetaan ruokaa täällä hevosten keskellä ja tää keltainen kalan hädökkiä, eli koljaa. Mä en tiedä, ollaanko me ikinä syöty koljaa. Ei olla, sanoo Vesa. Ja tää on siitä hauskasti nyt valmistettava, että tää piti vedessä keittää. Joo. 17-19 minuuttia. Joo. Ja sen lisäksi sitten meillä on... Tulee tällaisia pikkuparsoja. Englantilaiset perunat on kiehumassa tuolla. Ja mikä kastike? Onko se kala vai? Kalakastike. Kalakastike tulee tuohon pussista, kalakastike.
Ja en tiedä näkyykö, tuolla on meidän hevosia. Ai niin, kutsuttiin Jeremy Clarkson syömään, mutta en tiedä ehtiikö nyt noita panimohommiltaan tulla. Se on toi Jeremyn panimo on tuossa selän takana parin kiveheiton päästä, rakennukset tähän näkyy ja se hänen tekemänsä olut on nousemassa maan hittiolueksi, tosin sitä on kritisoitu kovasta hinnasta, mutta katsotaan päästäisikö huomenna vähän olutmaistiaisia tai baarihan siellä on auki. Mut mielenkiinnolla odotan miltä koljatti maistuu tai Captain Haddock. Ja tänään lennettiin Pythonilla. No, sinne päin. Se oli muuten hauska kokemus. Pieni video siitäkin, harmi, että ette päässeet tuntemaan vatsoissanne niitä mutkia ja silmukoita ja G-voimia, mitä me saatiin siinä simulaattorissa tuntea, mutta nälkä on. Nyt lähtee koljatit pannulle. Ja ohjeen mukaan ne piti vedessä keittää pannulla. Ja koska kattilat on kaikki tossa ja näin ei mahu enempää mitään muutakaan kattilaa eikä pannua tohon, niin me laitetaan noi parsat sitten tonne kalan sekaan kiehumaan pannulla. Se on muuten ihan hyvä tapa. Teen useasti kotona myös niin, että keitän ne pannulla. Tää on jännää. Mitäköhän tästä tulee? Koljattiahan tästä tulee. Noin. Sitten viiltävän syvällinen analyysi brittiläisestä kaupasta ostetusta savukoljasta, mikä piti keittää 17-19 minuuttia. Hirveetä kakkaa. En pystynyt, kumpikaan meistä ei pystynyt loppuun tuot syömään. Ja toi savun maku oli niin jotenkin keinotekoinen. Varmaan jossain savuesanssissa lillunut noin kalareppanat ja sitten me keitettiin ne vedessä. Ne. Se oli niinku lipeä kala, mistä oli vähän savua. Ei oikein nyt ollut meidän juttu. No, tulipahan toikin maistettu. Viimeinen kerta kun syödään hädokkia. Kato mitä mä teen tämän. Jaana tekee nyt lopuille ruuille tuolla temput terävät ja me laittaa silirimpsis ruokien taivaaseen. Mutta kaikkea pitää kokeilla paitsi kansantanhoja ja omaa äitiä. Vaimoa. No vaimoa voi välillä kokeilla pikkusen. Mut sellainen mitä nyt piti sanoa, rupes sataa vettä. Tänään ei pitänyt iltapuolella sataa vettä, huomenna iltapäivällä piti alkaa sataa. Kun olette Brittejä saarilla, niin älkää pätkääkään luottako säätiedotuksiin. Tavattiin tosiaan skottipariskunta tuossa muutama kuukausi sitten Virossa ja mä kyselin minkälaista keliä on yleensä Englannissa. Syyskuun alussa ja ne nauroi, että ei pysty yhtään sanoa. Ei todellakaan pysty. Ei edes edellisen päivän säätiedotukset tiedä hölkäsen pölähtävää, mitä seuraavana päivänä tulevan pitää. Että ihan tuurilla mennään täällä. Ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin päätämmekin lähetyksemme täältä Cotswoldista tänään. Sirrimpsis.